No niin, tässä nyt on yritelmänä tämmöistä krokipiirustusta, eli nopea luonnostelu. Saada sitä aikaan sellainen sutkot nopeasti sitten sitä tulosta siihen. Ja katsotaan sitten, onko tästä ja tällä kynällä ei ole ihan paras vahvuus kyllä itse asiassa, mutta tässä justiin on ideana se, että se piirustus pitäisi tapahtua sillä mahdollisimman nopeasti, että siihen on niin kuin varattu aikaa ainoastaan niin kuin noin 6-10 minuuttia, ja siinä ajassa täytyy sitten saada sitä niin kuin pääpiirteittäin sitä muotoa näkyviin. Nämä siis taidekurssilla opittuja juttuja. Suosittelen kyllä todellakin eri työväen opistojen tarjontaa. Ne on oikein oikein hyviä aloittelevalle harrastelijalle. Siinä kahvikuppi lautasineen. Ehkä vähän nyt alkaa hahmottumaan. Just huomaa niitä pieniä vivahdejuttuja, mitkä siitä tekee. Tekee sitten. Tässä pitäisi tätä uhkeata kupin muotoa saada niin kuin paremmin esiin, mukavan naiselliset muodot. No, siinä heti tietyt kaaret näkyy, mitkä niin kuin laitettiin ihan liian niin kuin tylsällä kaarella, että näitä voi yrittää tietty tässä korjailla. Tämä nyt on ensimmäinen piirustusvideo, että menee vähän tähän jännittämisen piikkiinkin tämä juttu sitten. Tässä näitä kupin ruskeita ja vaaleita säviä sitten. Siitä jotain tulee. Käytän näyttää
kahvikupilta tosin se on se, nyt huomaa sen just, että kahva niin kuin sijoittuu pikkasen liian ylös. Ja sitten niin muoto ei ihan vastaa, tästä tuli itse asiassa leväperseisempi muki kuin pitäiskään. Mutta näillä mennään. Upea lämmin syksyn päivä. Parvekkeen lämmässä ja mikäs se on mukavampaa kuin antaa lyijykönä laulaa. Krokipiirustus, eli nopea piirustus, jossa hahmotellaan suuripiirteisesti, ei niin keskitytä siihen yksityiskohtiin, vaan yritetään saada se muoto tosiaan esille mahdollisimman nopeasti ja tavallaan niin kuin suuripiirteisestikin. Tosin en mä nyt malta tässä olla niin kuin korjailematta tätä muotoa koko ajan, että täytyisihän siitä nyt jotenkin tulla edes etäisesti kohdittain muistuttava kuppi lautasineen. Mut joo. Tuossa on selkeä tummempi. Mut joo. Sellainen tuli ja tässä nyt sitten nähdään tää kuppin vielä sitten. Jaa. Siinä jotain. Vähän liian isoperseinen kuppi tuli. Ja sijoittelukin vähän sinne ja tänne, mutta tää nyt on tämmönen krokipiirustus, nopea, ei niin yksityiskohtainen. Jonkinlaista muotoa siellä saatiin esiin. Tällaista.